Kiitos taivaan Isä, että saamme olla yhdessä koolla poikasi Jeesuksen nimessä. Ja kiitos turvataan Jeesuksen vereen todella. Jeesuksen veressä meillä on syntien anteeksi saaminen. Kiitos siitä Jeesus. Kiitos, että kärsit todella rangaistuksen ja ristillä. Että meillä olisi puhdas sydän. Päästäisiin taivaaseen. Voidaan saada iankaikkinen elämään. Meillä halutaan tässä nyt muistaa rukouksia Jeesus. Näitä ihmisiä, joita me ollaan kohdattu täällä Jeesus Kristus ja täällä Hangossa Jeesus. Kiitos Suparnakkiin sisarista, joka on tullut tänne mukaan todistamaan, evankelioimaan Jeesus, palvelemaan sinua Jeesus ja lähimmäisiä Jeesus. Siunaa Jeesus Suparnaa Jeesus. Siunaa kaikkia uskovia Jeesus Kristus, Herra, täälläkin Hangon seudulla Jeesus ja Suomessa, maailmalla Jeesus. Me rukoillaan, Herra, vahvista meitä Jeesus. Puhu meille Herra ja pyydät, että Pyhänkin johdattaisi meitä todistamaan sinusta todella Jeesus. Me rukoillaan voimaa meille niihin hetkiin, kun meidän tulee avata suu ja todistaa sinusta Jeesus. Kiitos sanat voiman korkeudesta Herra Jeesus. Tänään Jeesus siunaa Jeesus tämä tilaisuus Jeesus Herra. Siunaa evankelioinnin Jeesus Kristus Herra. Kosketa Jeesus ihmisiä. Me rukoillaan Herra ihmisten puolesta ja varsinkin näiden nuorten puolesta Jeesus Herra. Mullakin on sydämen erityisesti Jeesus. Joita me ollaan saatu kohdata Jeesus Herra. Me siunataan heitä. Isä, poikasi Jeesuksen nimessä veressä. Me siunataan jokaista Jeesus Herra. Kosketa Herra näitä nuoria Jeesus Herra, jotka vähän empikin, että tulevatko vai he eivät tule. Ja eivät nyt ainakaan vielä ole tulleet Jeesus. Kosketa näitä kaikkia ihmisiä Jeesus Herra, joita on saatu kohdata Jeesus, joita tullaan kohtamaan Herra. Me rukoillaan Herra, jos herätystä tänne. Me rukoillaan ennen kaikkea uskoon tuloja Jeesus Herra täällä Hangossa, Hangon seudulla. Ja rukoillaan sitä, että ihmiset myös löytäisi seurakuntaa Jeesus. Löytäisi paikalliseen seurakuntaan Jeesus. Rukoillaan uskoon tulee erityisesti nuorille Jeesus. Näille, joita me ollaan kohdattu Jeesus Herra. Ja pyydetään, että vedä Herra heitä puoleesi. Vedä heitä seurakuntaasi Jeesus Herra. Siunaa kaikki traktaatit, lentolehtistä me ollaan jaettu. Ja siunaa, että sana koskettaa. Saa puhutella Herra heitä. Me rukoillaan, että ilmesty ihmisille. Kosketa sielua Jeesus Herra. Puhu Herra heille ja vedä puoleesi. Vedä iankaikkisen elämän tielle. Me rukoillaan, että ihmiset pelastuisi Jeesus täällä Hangossa. Ja sitä rukoillaan seurakuntana herätystä Hankoon. Tähän lähiseudulle Jeesus. Jeesuksen nimessä veressä. Ja Hanko, jos sieltä uhri, niin siunaa Jeesusta meitä Jeesus Herra. Ja siunaa Herra tämä rahalahja Herra, joka on annettu seurakunnalle. Siunaa Jeesus. Sä voit moninkertaistaa Herra meidänkin satomme Herra, tulomme Jeesus Herra. Ja sulla on kaikki mahdollista Jeesus Herra. Sä sanoit Herra opetuslapselle, että heitä onki veteen, niin sieltä tulee hopearaha. Ja kiitos Herra, sen annoit Herra myös. Sä annat sä kaikki tarpeet voit täyttää Jeesus, kun me kuuntelemme sinua ja teemme mitä Pyhä Henkesi sanoo. Jeesuksen nimessä siunataan toisiamme ja siunataan seurakuntaa ja siunaa taloutta myös Herra. Ja siunaa kaikin tavoin Herra Jeesus meitä todella erityisesti Jeesuksen nimessä edessä, myös erityisesti hengellisesti Isä Jeesuksen nimessä edessä. Siunaa meitä Herra, vahvista meitä. Kiitos, sä puhut tänään sanasi ja Pyhän Henkesi kautta. Ja tuo lisää, tuo uusia ihmisiä seurakuntaa. Sitäkin saan yhdessä anoa. Isä Jeesuksen nimessä veressä. Halleluja. Kiitos, että meidän voimaa myös viisautta, miten todistaa Jeesus. Jeesuksen nimessä. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Amen. Amen. Otetaan Vuorisaarnasta. Vuorisaarnasta aloitetaan. Se tuli sydämelle. Matteus luku 5. Ja jakeesta 21 aloitetaan, mitä Jeesus sanoo. Jumalan sanaa saamme olla tutkiskelemassa. Ja Matteus 5, jakeesta 21 alkaa. Ja puhun oikeastaan parannuksesta. Parannuksesta, nousi sydämelle, jos puhuu parannuksesta. Ja joitakin tiettyjä, mitä nousi sydämelle, niitä nostan. Ja näin käy, mutta kiitos Herralle. Matteus 5, 21-26 ensin. Pyhä sana sanoo näin, Jeesuksen opetus. Te olette kuulleet, että esi-isille on sanottu, älä tapa, ja joka tappaa on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka on vihoissaan veljelleen, on ansainnut oikeuden tuomion. Se taas, joka sanoo veljelleen, sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Mutta joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen, sanoi Jeesus. Jos siis tuot lahjasi siihen alttarin eteen, käy ensin sopimassa veljesi kanssa,
ja mene sitten uhraamaan lahjasi. Jeesus sanoi, ja Jeesuksen nimessä, tee pian sovinto riitapuolesi kanssa niin kauan, kuin olet hänen kanssaan matkalla, ettei riitapuolesi luovuttaisi sinua tuomarille ja tuomari vartijalle, ja ettei sinua heitettäisi vankilaan. Totisesti minä sanon sinulle, sieltä et pääse, ennen kuin olet maksanut viimeisenkin kolikon. On palkka, on synnin palkka myös, ja se on kuolema. Ja se täytyy maksaa. Pahat teot eivät jää rankaisematta, sanoo Jumalan sana. Eli se maksu on kuolema synnistä. Ja siksi vapahtajamme Jeesus tuli ja kuoli meidän puolesta, meidän syntien edestä, ettei meidän tarvitsisi maksaa sitä, mikä oikeudenmukaisesti niin kuin kuuluisi meille. Kuolema, se tulee kyllä jokaisen osaksi, ruumiin kuolema, ellei teemata sitä ennen vielä ennenkään. Mutta sitten on se sielun kuolema, Raamattu sanoo, toinen kuolema on tulinen jälki. Ja se on se synnin palkka, kuolema, jos ihminen kuolee synneissään, eikä ole puhdasta sydäntä. Siksi tämä parannuksen teko aihe on se kaikkein tärkein aihe, tämä pelastuksen sanoma, koska kuolema tulee ja se joudutaan maksamaan synnin tähden, se synnin palkkaa, jos ihminen ei ole vastaanottanut Jeesuksen uhrikuolemaa itsensä edestä, saanut puhdasta sydäntä Jeesuksen ristin veressä. Se on ainoa tie taivaaseen, niin kuin hyvin tiedämme. Niin evankeliumia, mutta myös tämä Jumalan sanan lakia. Otetaan sitten jakeesta 43 eteenpäin. Jeesus sanoi myös näin Jeesuksen nimessä. Te olette kuulleet sanottavan, rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi. Mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka vainoavat teitä. Kiitos Jeesus. Että olisitte taivaallisen isänne lapsia. Hän antaa aurinkonsa nousta niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa sataa niin vanhurskaille kuin väärintekijöillekin. Hän tekee hyvää kaikille. Kiitos Herralle. Ja 46. Jos te rakastatte niitä, jotka teitä rakastavat, minkä palkan te siitä saatte? Eivätkö publikaanitkin tee samoin? Jos te tervehditte ainoastaan veljänne, mitä erinomaista te siinä teette? Eivätkö pakanatkin tee samoin? Jeesus sanoi nämä sanat vielä loppuun, että olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Meitä kutsutaan todella kasvamaan taivaallisen isän kaltaisuuteen, Kristuksen kaltaisuuteen, rakastamaan kaikkia ja olemaan täydellinen muutenkin. Siihen meitä kutsutaan kasvamaan. Me voitaisiin olla täydellisiä ja ei millään tavalla puutteellisia. Ja se on mahdotonta ihmiselle itsessään. Ja ainoastaan Pyhän Hengen voimassa me voimme elää Jumalan tahdon mukaan sille, että me elämä miellyttää Jumalaa. Sitten me tarvitaan rukousherätystä. Me tarvitaan herätystä, me tarvitaan hengen voimaa. Ja meidän tulee viipyä rukouksessa, silloin kun meillä on mahdollisuus siihen, ja myös yksinkin olla rukouksessa seurakuntana ja ihan missä vaan tilanteessa koko ajan, joka hetki hengessä. Otan sitten vähän samaan aiheeseen, tähän viha-aiheeseen. 1. Johanneksen kirje, 3. luku, 16 eteenpäin. 11 eteenpäin. Eli 1. Johannes 3. luku, jakeesta 11. Raamattu sanoo näin meille Jeesuksen nimessä. Tämä on se sanoma, jonka te alusta asti olette kuulleet. Meidän tulee rakastaa toinen toistamme. Eikä olla niin kuin Kain, joka oli pahasta ja tappoi veljensä. Ja miksi hän tappoi tämän? Siksi, että hänen omat tekonsa olivat pahoja, mutta hänen veljensä teot vanhurskaita. Se oli kateellisuus siis myös. Älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Jos me avataan suumme, ollaan valvona, ollaan suolana tässä maailmassa Jeesuksen todistajana, älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Kun me tuodaan suolaa, me tuodaan totuus
totuus, Jumalan sana. Ja meidän tulee tuoda Jumalan sana, meidän tulee olla rohkeita. Jumalan sana sanoo, että selkeästi meille, että kaikille, jotka tahtovat elää jumalisesti Kristuksessa Jeesuksessa, eli seurata Jeesuksen esimerkkiä, elää niin kuin hän eli, niin he joutuvat vainottavaksi. Aivan jokainen, joka haluaa elää jumalisesti Kristuksessa, joutuu vainottavaksi. Älkää ihmetelkö vedet, jos maailma teitä vihaa. Jeesuksen esimerkki me tiedämme. Hän todisti Jumalan valtakunnasta. Hän puhui totuutta. Siksi ihmiset vihasivat häntä, hän puhui totuuden, Jumalan sanan, ja todisti, että ihmisillä on synti, joka vie kadotukseen, helvettiin, jos ihminen ei käänny siitä pois pahasta ja saa puhdasta sydäntä. Täytyy olla pelastettu, että voi päästä taivaaseen Jeesuksen veren kautta. Ja 14 seuraava jae, sama luku jatkuu. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä. Ja me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä. Siinä on hyvä koetesti. Että jos ei rakasta veljiä, jos ei rakasta ihmistä, kaikkia ihmisiä, naapureitaan, lähimmäisiä, niin silloin on vielä kuolemassa, on vielä pimeydessä, jos ei rakasta. Jos vihaa jotain lähimmäistä, niin on pimeydessä ja eikä tiedä, minne on matkalla. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä. Joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa, sanoo Jumalan sana. Jokainen, joka vihaa veljeään, on murhaaja. Hän on sydämessään kuin murhaaja, joka vihaa veljeään. Ja tiedätte, ettei yhdelläkään murhaajalla ole iankaikkista elämää, joka hänessä pysyisi, sanoo Jumalan sana. Eli tämä on vakava synti myös tämä ihmisen vihaaminen ja tämmöinen riita ja vihaaminen ja katkeruus, anteeksi antamattomuus, kateus, mikä johti Kain murhaamaan veljensä ja näin ikään. Ne on lihan tekoja, mistä Raamattu puhuu Galattalais 5. Mä nyt rupean niitä sen enempää tässä lukemaan luettele, mutta Jumalan sana sanoo selkeästi, joka niissä elää, ei peri Jumalan valtakuntaa. Joka niitä harjoittaa, ei peri Jumalan valtakuntaa. Ja sitten tulee varoitus, niin kuin Galattian seurakunnassa sanotaan, mä luen kyllä Efesolaiskirjasta kohta. Tulee sama varoitus seurakunnalle, pyhille Kristukselle, Galattian seurakunnalle, Efesosin seurakunnalle, Korintoiselle, sama varoitus tuli kaikille näille seurakunnille. Ja seurakunnalle, niin kuin Paavali varoitti pyhässä hengessä, että älkää eksykö, että väärintekijät ja näissä elää, niitä harjoittaa, ei peri Jumalan valtakuntaa. Eli tärkeää on, että meillä on puhtaus Jeesuksen veressä, että on saatu anteeksi, mitä onkaan ihminen väärin tehnyt. Täytyy katua syntejä, tulla siihen mielenmuutokseen, että mä en halua harjoittaa mitään syntiä vääryyttä, vaan saada se anteeksi antaa. Nöyrä saa armon, Jumalan ylpeitä vastaan. Nöyrä saa armon, saa Jeesuksen veressä puhtaan sydämen, olla matkalla taivaassa. Sanonpa tähän väliin se, että kun Jumala sanoo selkeästi sanoo meille, että ei mitään epäpyhää, mitään epäpuhdasta, siis mitään vääryyttä, pahuutta, syntiä, ei pääse sisälle siihen pyhään kaupunkiin, josta on kirjoitettu Jumalan sanassa. Ilmestyskirja selkeästi tuo sen esille, että siinä ei pääse mitään epäpuhdasta pyhää sisälle, vaan Jumalan sana opettaa, täytyy olla puhdas, täytyy olla, ja siellä sanon näin, niin kuin monesti saarnaan tuolla kadulla puhun näistä asioista, niin, että siellä asuu kansa, joka on saanut syntinsä anteeksi. Taivaassa on syntinsä anteeksi saaneet ihmiset, puhdas sydämestä, jotka on saanut kaiken anteeksi, jotka ei elä vilpissä, vääryydessä, pahuudessa, hartaudessa, ei elä synnissä, vaan uskollakin, jos lankeaa, niin kuin vanhus lankeaa 7, nousee jälleen, niin ettei jää siihen kaatumukseen, vaan nousee jälleen, saa lahjaksi vanhurskauden uskosta Jeesukseen, synnit anteeksi, lahjaksi armosta uskosta Jeesukseen uudestaan. Ja siitä on puhdas ja iankaikkisen elämän tiellä. Mutta seurakuntaa varoitetaan, että älkää eksykö, että me ei pidä elää niissä synneissä, koska niissä elää ei peri Jumalan valtakuntaa. No, Efesolaiskirjassa se, nähdään sitä listaa, vähän syntilistaa. Mä tykkään tästä aiheesta, koska tämä on niin tärkeä aihe. Kiitos kertalle. Ja se peilaa meidän sydäntä, että me voimme Jeesuksen veren kautta puhtaita, me olemme matkalla ikuiseen elämään. Tässä on meidän peili. Sana on peili, Jumalan sana. Kuvasti, josta näemme. Onko vaate, valkoinen vaate puhdas? Onko siellä tahraa juttua? Että voi päästä sisälle, täytyy olla puhdas.
siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että Jeesus antoi henkensä meidän puolesta. Siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkaus. Hän antoi itsensä. Hän antoi henkensä meidän puolesta. Raamattu sanoo jatkaa, tai yksi mun suosikki jae Raamatussa, tämä on niin voimallinen ja syvällinen. Jeesuksen nimessä hän jatkaa, meidänkin tulee antaa henkemme veljemme puolesta. Meidänkin tulee antaa henkemme veljemme puolesta. Sitä on rakkaus, että me annetaan itsemme myös uhriksi, suloiseksi tuoksi uhriksi Jumalalle, eläväksi ja pyhäksi uhriksi. Se on vaan pyhän hengen kautta sitä, että voidaan eläviä ja pyhiä uhria hengessä, kun Jeesuksen veren puhdistaminen. Ja näin voimme palvella ihmisiä, palvella Jumalaa. Miten Jumalan henki, Jumala haluaa meitä johdattaa. Ja meillä antaa henkemme veljemme puolesta, antaa itsemme palvelemaan toisia, etsimään toisen etua, auttamaan toisia, sieluja, jotka on matkalla kadotukseen myös. Meidän tulee rakastaa ihmisiä, heitä. Ja kaikkia ihmisiä, niitä, jotka on uskonveljiä ja siskoja. Kiitos Herralle. Raamattu jatkaa seuraava jae 17 Jeesuksen nimessä. Jos joku, jolla on maallista omaisuutta, näkee veljensä olevan puutteissa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus pysyisi hänessä. Ja 18. Lapset, älkäämme osoittako rakkautta sanoin ja kielellä, vaan teoin ja totuudessa. Tämä on myös tärkeää ihan käytännön elämässä. Näyttää sitä, jos jollekin on, tai Suomessa kyllä on hyvin asiat näissä ihmisillä, mutta kun ihmisillä on joku tarve, me nähdään ihmisillä joku tarve, niin meidän tulee pyrkiä auttamaan lähimmäistä, rakastaa lähimmäistämme, rakastaa meidän naapuriamme, lähimmäistä niin kuin itseään. Niin kuin Jeesus sanoi englanniksi, tai sanotaan, käännetään love your neighbor, niin naapuria, rakasta naapuriasi niin kuin itsesi. Love your neighbor as you love yourself. Eli miten me rakastetaan toista ihmistä niin kuin me rakastamme itseämme. Eli jos sä toivoisit jotain itsellesi tehtävän, niin tehkää se myös heille. Se on tämmöinen, mikä täyttää Jumalan lain. Se on rakkauden tämä laki ja täyttää kaikki muut käskyt. Eli jos sä näet, että mitä sä toivoisit, jos sulle tehtäisiin, jos sä oot matkalla helvettiin? Mitä sä toivoisit, sulle tehtäisiin? Tietenkin, että ihminen pyrkisi jotenkin herättää sut näkemään sen, että sulla ei ole suhde nyt Jumalan kanssa kunnossa. Tai että ihminen saisi sen ymmärryksen, että taivaaseen tässä mennään tai helvettiin. Eli ihmisen täytyy saada anteeksi Jumalalta se Jumalan suhde kuntoon, sovinto olla Jumalan kanssa, että voi päästä perille sisällä ikuiseen elämään, ettei meitä oikeudenmukaisesti tuomittaisi sen mukaan, mitä ihminen ansaitsee synnin pahointekojen palvelun. Kuoleman toisen kuoleman tulinen jälkeen. Jumalan tahto on pelastaa. Ja sen takia meidän tulee auttaa ihmisiä lähimmäisemme kertomalla heille evankeliumia. Eli ilouutinen. Se on Jumalan evankeliumi, Jumalan ilouutinen, Jumalan hyvä uutinen. Eli pelastuksesta, Jeesuksesta, että hän tuli pelastamaan syntisiä ihmisiä. Ja sitten mennään lisää eteenpäin. Otetaan syntilistä kohta tästä, joka löytyy Efesolaiskirjeestä. Kiitos Herralle, että nämä sanankohdat on. Mä rakastan näitä sanankohtia. Rakastatko sinä Jeesusta? Rakastatko sinä Jumalan sanaa? Rakastatko totuutta? Raamattu sanoo, että meidän täytyy olla rakkaus totuuteen, voidaksemme pelastua. Joka on mieltynyt vääryyteen ja harjoittaa vääryyttä, niin heidät tuomitaan. Ja Jumala lähettää voimakkaan eksityksen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole vastaanottaneet rakkautta totuuteen, Jumalan sanan Jeesukseen, voidakseen pelastua. Eli ne tuomitaan, jotka rakastaa Jeesusta, Jumalan sanaa, totuutta. Jeesus on Jumalan sana. Hän on totuus, joka tuli lihaksi ihmisiksi. Mutta nyt Efesolaiskirje, luku 5. Täällä on tämä mahtava sanankohta. Ja todella meidän tulee rakastaa Jumalan sana kokonaisuudessa. Se on pyhän hengen inspiroima, profetaalinen sana, koko sanoma. Ja eikä meidän tule, niin joskus mä näin sellaisen näyttämään rukouksessa, että jotkut ikään kuin leikkasi sieltä ja sitten laittoi roskakoriin niitä. Että jotkut, niin kuin, jos ei ole arvostusta niin pyhää Jumalan sanan kohtaan. Tämä Raamattu meidän pitää pitää pyhänä sanana, Jumalan sanana, hengen imettämään. Ja tästä meidän ei pidä mitään niin kuin ottaa pois, eikä mitään lisätä siihen, ettei me odota tuomiolle siitä Jumalan sanaa.
Sananlaskuissa ja myös sitten ilmestyskirjassa. Ja mitään lisäsanaa ei poista siitä. Eli Jumalan sana Efesoskirjassa aloitetaan luvusta 4 oikeastaan loppupuolella, jakeesta 29-32. Eli Pyhä sana opettaa näin Jeesuksen nimessä. Älköön suustanne lähtekö mitään sopimatonta puhetta, vaan ainoastaan sellaista, mikä on hyvää, tarpeellista ja rakentavaa, mieluista niille, jotka kuulevat. Koska me elää rakkaudessa, totuudessa. Vaikka meidän tulee tuoda se totuus, ei kyllä kuitenkaan kaikkia niitä, jotka ei rakasta totuutta, heitä se ei miellytä. Pyrkiä siihen, että me voitaisiin olla sovussa kaikkien kanssa, jos mieluista niitä, jotka kuulevat. Ja suloisesti huulet tulisi olla, niin puhua totuuttakin rakkautta lempeästi, sävyisyyden hengessä. Eli ei riitaisesti riitan hengessä, vaan sävyisyyden hengessä. Puhua totuus, olla suolana, valona ja sopivasti puhua aina niin suloista, mutta suolalla höystetty sopivasti se puhe. Niin sana kertaa. Ja lempeästi totuutta puhumaan näin silleen. Sitten seuraava jae. Puhutaan heti tuohon perään. Koska puheen pitää olla tämmöistä hyvää, tarpeellista, rakentavaa, mieluista niille, jotka kuulevat. Sitten sanotaan, älkää tehkö murheelliseksi Jumalan pyhää henkeä, joka on annettu teille simetiksi lunastuksen päivää varten. Ja sitten sanotaan 3.1 seuraava jae jatkaa. Kaikki katkeruus, eli anteeksi antamattomuus, kiukku, viha, eli vihaaminen toista ihmistä kohtaan, huuto ja herjaaminen, kaikenlainen tämmöinen pahuus, sopimaton puhemista, kaikena olkoon pois teistä. Se niin kuin pois meistä Jumalan omista. Jeesuksen veren kautta ja sitten puhtaasti Pyhän Hengen avulla, että kuoletamme lihallisuuden, että me ei elettäisi näissä asioissa. Jos lankemus tulee, niin katumus, eli todellinen sydämen parannus mielenmuodossa ja Jeesuksen veri silloin puhdistaa, että me tuomme Jeesuksen hänen verensä katuvalle nöyrälle sydämelle. Eli olkaa toisianne kohtaan ystävällisiä ja hyväsydämisiä. Antakaa toisillenne anteeksi, niin kuin Jumalakin on Kristuksessa antanut teille anteeksi. Ja meidän tulee antaa myös anteeksi. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että jos me emme anna anteeksi sydämestämme meidän lähimmäisillemme, niin taivaallinen Isä anna meille anteeksi meidän rikkomuksia. Eli tosi tärkeää antaa anteeksi. Katkeruus on vakava synti, myös tämmöinen riitaisuus ja herjaaminen ja vihaaminen puheet. Näistä niin pitää sopia ja tehdä parannus, kääntyä pois kaikista tämmöistä, mikä on pahaa ja mikä satuttaa ihmistä itseään, joka tämmöiseen syyllistyy, ja sitten mitä toisia ihmisiä. Se on kauhea semmoinen elämäntyyli, ja Herra varjelkoilla, että kun meidän sulle vartija, että me ei puhuttaisi sinun pahaa ja tehtäisi väärin, vaan voitaisiin olla Jeesus veren kautta puhtaat aina ja voitaisiin pyhässä hengessä niin elää niin, että sana tulee todeksi meidän elämässä, eikä minkälainen pahuus ja sopimaton puhe. Sitten jakeesta 1 jatkaa heti luku 5 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Näin, että olkaa siis Jumalan seuraajia, niin kuin rakkaat lapset. Jumalan seuraamisesta puhutaan. Vaeltakaa rakkaudessa. Voit muistaa sitä 1. Johannes 3.6, joka luettiin, että siitä me ollaan opittu tuntemaan rakkausta. Hän antoi henkemme meidän puolesta. Meidän tulee antaa henkemme veljen puolesta. Tämä on vähän sitä samaa, sitä ja 2, mistä puhutaan. Tässä nyt Efesos 5.2. Vaeltakaa rakkaudessa, niin kuin Kristuskin, eli samalla tavalla niin kuin Kristuskin rakasti meitä. Miten rakasti? Ja antoi itsensä meidän puolesta. Antoi henkensä, antoi itsensä meidän puolesta. Millaisen hän antoi? Hän antoi itsensä lahjaksi. Sanotaan lahjaksi. Meidän tulee antaa itsemme lahjaksi. Samalla tavalla. Tässä sanotaan, vaeltakaa rakkaudessa, niin kuin Kristuskin, samalla tavalla kuin Kristuskin rakasti meitä ja antoi itsensä meidän puolestamme lahjaksi ja suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Meidän tulee antaa itsemme uhriksi Jumalalle, samalla tavalla elää rakkaudessa ja lahjaksi Jumalalle ja ihmisten palvelemiseen. Lähimmäisen puolesta
itselle mieliksi, ei elä itsekkäästi, ei elä ahneudessa, ei elä juoppoudessa, ei elä minkälaisessa pahuudessa, riidassa, irstauksessa, vaan meidän tulee olla oikea asenne. Mielenmuutos on se, mikä tärkeää on, koska kun Supaina hyvin rukoili aamulla, että muuta ihmisten ajatukset, se on hyvä, koska kun ihmisen ajatukset muuttuu, kun Jumala puhuu, että ihmisen ajatukset muuttuu, mieli muuttuu, niin silloin ihminen puhdistuu. Kun uskoo Jeesukseen ja hänen vereensä, niin hän veren puhtaa. Mutta ajatuksen muutos, mielenmuutos on tärkeä, koska silloin ihminen muuttukaa mielen uudistuksen kautta. Ja tutkia, mikä on Jumalan tahto hyvää, hänelle otollista ja täydellistä. Eli meidänkin tulee antaa itsemme lahjaksi ja suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle, palvelemalla pyhässä hengessä lähimmäisemme ja Jumalaa. Ja sitten puhutaan taas, nyt on tämä syntilista. Nyt tulee tämä Jeesuksen nimessä. Mutta haureutta, eli minkälaista muutakaan seksuaalista moraalittomuutta, eli aviorikos tai haureus, eli kaikki avioliiton ulkopuolella. Ja luetaan kohta, mitä Jeesus vielä sanoo tästä, mennään syödään. Mutta haureutta ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta älköön edes mainittako teidän keskuudessanne. Eihän se sovi pyhille. Se ei sovi pyhille, että niin kuin puhutaan pahoja asioita, edes mainitaan niistä sitten puhumattakaan, että elettäisiin niissä. Ei myöskään rivoutta, typerää puhetta tai ilveilyä, jotka ovat sopimattomia, vaan pikemminkin Jumala sanoo kiitosta. Eli tärkeää meidän suusta tulee kiitos ja semmoisia hyviä rakentavia asioita, niin kuin tarpeellisia, mitkä on rakentaa ja siunaa lähimmäistä, pyrkii auttamaan. Ja tärkeää on, että meillä on se Jumalan pelko, me kartamme pahaa ja pyrimme aina hyvään ja meillä on arka tunto hänen sanansa edessä. Me pyritään aina tekemään, mikä on oikein ja elää rukouksessa ja hengen ilmoituksessa, kiitoksessa ja tehdä hyvää toisille. Rohkaista, lohduttaa sanoilla ja etsiä lähimmäisen parasta, eikä millään tavalla niin kuin satuttaa lähimmäistä. Herra, auttakoon meitä siinä. Ja kiitos Herralle, että Jeesuksen veressä voiman puhdistaa kaikista synnistä. Anteeksi, usko kaikki synnit, joka haluaa seurata Jeesusta viivyttämässä. Tehdä vaan hyvää toisille eikä mitään pahaa. Ja täällä jatkuu näin ikään. Aloita uudestaan jakeen 5, koska se tulee jossain. Tulee asiayhteys. Mä otan vielä 4, koska sekin tulee tuo asiayhteys paremmin. Ei myöskään rivoutta, typerää puhetta tai ilveilyä, jotka ovat sopimattomia, vaan pikemminkin kiitosta. Sitten Paavali kirjoittaa, niin kuin monelle muullekin seurakunnalle kirjoittaa, oman seurakunnalle pyhille. Tämä on kirjoitettu Efesuksen pyhille Kristuksessa varoitukseksi tämä Efesuksen seurakunnalle, uskoville velille ja siskoille. Tehän tiedätte hyvin, ettei yhdelläkään haureellisella, eikä yhdelläkään saastaisella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Ei ne pääse sisälle, jos ei ole puhtautta ja sanoo anteeksi. Ei myöskään ahneella, sillä hän on epäjumalan palvelija. Ihminen voi olla epäjumalan palvelija niin, että joku asia on tärkeämpi kuin Jumala. Silloin se asia on ihmiselle epäjumala. Jos joku asia on mikä tahansa on tärkeämpi kuin Jumala. Se voi olla vaikka joku ihminen, voi olla epäjumala. Se voi olla joku asia, se voi olla joku harrastus, se voi olla joku vaikka musiikki, mikä tahansa. Voi olla tärkeämpi kuin Jumala, niin silloin se on meille epäjumala. Eli epäjumalan palvelut, ei perjumala. Sanotaan myös, niin kuin Korintusetuskin sanottiin siitä, ja sanottiin, että älkää eksykö. Mutta nyt tässä jatkuu tämä Efesuskirja luku 5 ja kestä 6. Tässäkin niin varoitetaan ja kehotetaan seurakuntaa, että näin Jeesuksen nimessä, että älkää antako kenenkään pettää itseänne, eksyttää itseänne, mistä puhuttiin, tyhjillä puheilla. Tyhjillä puheilla, mitkä ei ole sananmukaisia. Sillä niiden vuoksi Jumalan viha kohtaa tottelemattomuuden lapsia. Älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Eli sanotaan seurakunnan, että älkää olko osallisia näin heidän kanssaan. Ennen te olette pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa. Se on meidän uusi identiteetti Kristuksella valo Herrassa, pysyä valolapsena, vaeltaa Herrassa, valossa, hengessä totuudessa
Katsokaa siis, mikä on Herralle mieleistä. Älkää osallistuko pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan pikemminkin nuhdelkaa niistä ja näin edespäin. On häpeällistä sanoakin, mitä tuollaiset ihmiset salassa tekevät, sanoo Jumalan sana. Kiitos Herralle. Eli tämä sana meitä koettelee mahtavasti ja siunaa. Ja nyt mä otan vielä tuosta, mitä Jeesus puhuu Vuorisaarnassa. Otetaan tästä eteenpäin Matteus 5, jakeesta 27. Puhuttiin tästä vihasta ja sopimisesta veljen kanssa, mutta nyt puhutaan tästä, mistä Jeesus puhuu jälkeen aviorikoksesta, avioerosta ja seksuaalista moraalittomuudesta. Matteus 5, 27, jakeeseen 32. Jeesuksen nimessä Jumalan sana sanoo: te olette kuulleet sanottavan, älä tee huolia. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka katsoo vierasta naista, tai miksei miestäkin, himoiten, on sydämessään jo tehnyt huolen hänen kanssaan. Näin Jeesus sanoi. Ja Jeesuksen nimessä seuraava ajatus: jos oikea silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä pois. Sekin on parempi. Josta sanotaan, sinulle on parempi, että yksi osa ruumiistasi tuhoutuu, kuin että koko ruumiisi heitetään helvettiin. Näin vakavaa se on synti, koska synti vie ihmisen helvettiin, toiseen kuolemaan, synnin palkkan kuolemaan. Niin parempi on, että yksi osa ruumiista tuhoutuu, kuin että koko ruumis heitetään helvettiin. Jos oikea kätesi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Sinulle on parempi, että yksi osa ruumiistasi tuhoutuu, sanoi Jeesus, kuin että koko ruumiisi joutuu helvettiin. Eli on tärkeää, että ihminen ei mene tulta ja rikkikiveä palavaan järveen, ahdistukseen, häpeään, jälkikseen tuskaan, paikkaan, aivan tuskan paikkaan, vaan että hän on saanut kaiken anteeksi ja että hän on Jeesuksen veren kautta saanut lahjaksi vanhurskauden, eli syyttömyyden, on saanut syyllisyyden anteeksi. Lahjaksi on saanut puhtauden, lahjaksi anteeksi on vanhurskauden ja näin matkalla taivaassa. On tärkeää, että ihminen välttää kaikin tavoin syntiä tekemästä. Ja on se vilpitys siinä, että ei tahallaan tee syntiä. Otan vielä tämäkin tähän, kun se liittyy tähän aiheeseen, niin siellä sanotaan, että jos me tahallisesti teemme syntiä, jatkamme synnin tekemistä, päästömme tuntemaan totuuden, niin ei ole enää uhria meidän syntien edestä, vaan kauhea tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka syö vastustajat. Sanotaan Hebrealaisille luku 10:26. Siellä sanotaan selkeästi Jumalan kansalle, että kauhistuttavaa langeta elämä Jumalan käsiin ja Jumalan tuomitsevan kansansa, niin tiedämme, että hän sanoo. Eli ihminen, joka on tullut tuntemaan totuuden, Jumalan sanan, Jeesuksen, niin ettei hän tahallisesti jatka syntiä, tahallisesti elä synnissä. Koska silloin, jos ihminen elää tahallisesti synnissä, silloin ei ole uhria syntien edestä, vaan kauhea tuomio-odotus, tulenkin voisiko se vastaan. Täydellinen uhrihan on annettu Golgatalla, ristillä. Jeesus kärsi meidän syntien rangaistuksen, kaikkien syntien rangaistukseksi. On tärkeää, että ihminen ei elä siinä tilassa, että hän tahallisesti jatkaa synnin tekemistä, tahallisesti elää luopumuksessa synnissä, vaan jos ihminen elää tämmöisessä tilassa ja kuolee tämmöisessä tilassa, on yksiselitteisesti Jumalan sanan mukaan, ihminen menee kadotukseen, helvettiin. Se on Jumalan oikeudenmukainen tuomio. Hän ei ole saanut anteeksi syntejä Jeesuksen veren kautta puhtaasti. Mutta vaikka ihminen olisi niin kuin tuhlaaja poika, tuhlaaja tyttö, on tahallisesti elänyt synnissä, luopunut Jumalasta, mutta jos hän kääntyy Jumalan luokse, taivaan Isän luokse ja katuu syntejä, on tehnyt syntejä taivasta vastaan näin, niin Jumala armahtaa, Jumala antaa anteeksi, antaa sen Jeesuksen veren kautta sen puhtauden, että ihminen ei ole matkalla kadotukseen. Tässä on siis oleellista se tahallinen synti. Jos tahallisesti elää synnissä, jatkaa synnin tekemistä, päästään tuntemaan totuuden. Tämä on muuten uuden testamentin, uuden liiton opetus. Ettei ihmisille epäillä. Hebrealaiskirja löytyy uudesta testamentista. On tärkeää, että niin kuin meitä varoitetaan seurakuntaa hyvin voimakkaasti, että älkää eksykö, että väärin tekijät ei peri Jumalan valtakuntaa, niin älkää antako kenenkään eksyttää itsenne. Että ihminen elää ja harjoita näitä syntejä, että ei elä tahalla synnissä.
Eli eri asia on tahallinen synti, elää tahallaan synnissä luopumuksessa. Silloin ihminen ei ole matkalla taivaaseen, se on kadotuksen matkalla. Mutta jos ihminen niin tulee tahaton, ei tahallinen synti, tai vaikka olisi tahallinen synti, mutta sen jälkeen ihminen ei jatka tahallisesti syntisiin, vaan katuu syntejä. Katuu. Eli haluaa kääntyä pois kaikista pahuudesta. Turvaa Jeesuksen veren. Ihminen saa lahjaksi vanhuskan syyttömyyden, on matkalla taivaaseen. Eli tosi tärkeää, että ihminen on Jeesuksen veren kautta puhdas, jotta voi päästä sisälle Jumalan sanan mukaan pyhään kaupunkiin. Taivaan valtakuntaan voi päästä sisälle vaan synnit anteeksi saamaan. Puhdas sydämen ihminen pelastuu. Ja vielä jäi muuta pari jahti tuosta, mistä Jeesus puhuu aviorikoksesta näin ikään lukematta, niin 31 ja 32. Ja vielä Jeesuksen nimessä. On sanottu, joka hylkää vaimonsa, antakoon hänelle erokieltä. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka hylkää vaimonsa muun syyn kuin haureuden tähden, saattaa hänet tekemään aviorikoksen. Ja joka nain hylätyn tekee aviorikoksen, sanoo Jumalan sana. Ja jos on puhe, että saa aviorikkojen nimen, jos antautuu toiselle ihmiselle, joka on vielä puolisoelää, saa aviorikkojen nimen. Eli tosi tärkeää, että ihminen ei sydämessäänkään ole haureellinen eikä aviorikko. Jumalan sana sanoo, että hän tuomitsee aviorikkoja ja haureelliset. Eli tärkeää, että ihmisellä on Jeesuksen veren kautta puhtaus kaikesta vääryydestä, kaikesta synnistä. Näistäkin me tässä vähän enemmän käsiteltiin. Ja kaikesta, että ihminen voi pelastua, saada sen puhtauden, koska eihän aviorikkoja, eivät haureelliset, eivät epäjumalanpalvelut, eivät homoseksuaaliharjoittajat, eivät vääryyden tekijät perijumalan valtakuntaan. Älkää eksykö. Siellä Korintonin seurakuntaan varoittiin, että älkää eksykö. Ja siellä Galattalaiskirjassa tulee mieleen tuohon lisäykseen sanotaan, että Jumala ei salli pilkata itseään, vaan mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Ja joka kylvää lihaan, eli vaeltaa lihan mukaan, hän niittää lihasta turmelluksen, turmion, tuhon. Mutta joka kylvää henkeen, eli vaeltaa hengen mukaan, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Se oli heti sanotaan sen jälkeen, kun Galattalaiskirjan 5. luvussa Paavali opettaa näistä asioista. Ja hän puhui 6. luvussa tästä, että meidän tulee, uskovina ei tule kylvää lihaa, vaata lihan mukaan. Ettei me niititä tuhoa, vaan me uskona kylvää henkeä, vaata hengen mukaan. Niittää iankaikkinen elämä. Siinä varataan jälleen kerran uskoja, että vaeltaa hengen mukaan, olla totuudessa ja olla puhdas Jeesuksen veren kautta. Eli lahjaksi on pelastus. Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa. Se on Jumalan lahja saada vanhurskaus ja anteeksianto syyttömyys alle ikuisella matkalla. Ei omien tekojen kautta. Eikä ole yhtään niin hyvää ihmistä, joka ei koskaan tekisi mitään pahaa. Tekisi ainoastaan hyvää. Kaikki on syntiä tehnyt Jumalan kirkkautta vailla. Mutta voi saada lahjaksi vanhurskauden. Lahjaksi syyttömyyden, synnit anteeksi. Ja näin on armosta pelastunut matkalla taivaaseen. Mutta se ei ole todellakaan lupa elää synnissä. Semmoinen, että armo olisi lupa elää synnissä, vaan siitä esimerkiksi Juudan kirjassa siellä Juudan keho sai sen, että hänen täytyy kirjoittaa tästä pelastuksesta, mikä on kertakäksi pyhille annettu, koska jotkut kääntää Jumalan armon irstaudeksi, luvaksi elää synnissä. Silloin Jumalan armo vapauttaa meidät synnistä, puhdistaa ja vapauttaa synnistä. Ja jos ihminen elää tahallisesti synnissä, vääryydessä, pahuudessa, luopuu siis uskosta. Niin kuin Raamattu puhuu, että voi luopua uskosta, Raamattu puhuu, voi eksyä uskosta ja heidän loppuunsa on kadotus. Sanotaan selkeästi. Esimerkiksi Timoteuskirjassa puhutaan uskosta eksymisestä ja heidän loppuun on kadotus. On tosi vakavaa ja tosi tärkeää, että tunnemme sanan ja totuuden, ettei mikään valhe ja eksytys pääse meitä viemään mukaansa. Että ihmisen täytyy syntyä uudesti ylhäältä pyhästä hengestä, täytyy elää Jeesuksen seuraajina ja ihan loppuun asti olla tärkeää, että on lopussa Jeesuksen veren kautta puhdas, niin voi päästä näin taivaassa. Armohan meidät pelastaa lahjaksi uskosta Jeesukseen. Ja vielä ensimmäinen Tessaloniskirjan 5. luvulla puhuu siitä, sanon vaan tämän yhden jakoon, että Jumala ei ole määrännyt meitä vihaan, vaan sitä varten, että me saamme pelastuksen meidän Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Se tietenkin on tulkinnallinen, monet tulkitsevat sitä eri tavalla, että Jumala ei ole määrännyt meitä, että tämä tarkoittaa vihan aikaan, se viha, joku toinen ajattelee, että se, niin kuin tässä on David Wilkerson, voi olla, en ole varmaan, mutta taisi olla, että viha tarkoittaa, että se tarkoittaa helvettiä, että Jumala ei tarkoittanut meitä vihaan.
määrännyt vihaan, vaan sitä, että me saisimme pelastuksen Herran Jeesuksen kautta. Mutta oleellista on se, että me ollaan todella pelastettuja. Että me saamme sen pelastuksen Herran Jeesuksen Kristuksen kautta. Mehän ollaan, jos me ollaan Jeesuksen verran tänään puhdistettu, me ollaan nyt pelastettu. Me ollaan silti matkalla. Me ei olla vielä siellä taivaassa. Ja Paavalikin puhui siitä, että hän ei katso sitä vielä saavuttaneensa, vaan että hän kilvoittelee juokseen loppuun asti, jotta hän saisi sen, mikä on luvattu. Eli meidän tulee todella loppuun asti juosta tämä uskon juoksu, jotta me saamme voiton seppeleen, joka kestää loppuun asti pelastua. Joka on uskollinen loppuun asti on saava elämän ruumiin. Puhutaan, Jeesus puhui seurakunnalle, kun hän puhui taas voimakkaasti 7. vähäasian seurakunnassa siellä Ilmestyskirjan alussa. Meidän tärkeää olla puhtaita Jeesuksen veren kautta. Meillä on valkeat vaatteet. Eli vaate kuvaa tekoja Raamatussa. Joku voi olla pukeutunut erilaisiin tekoihin, niin se kuvaa. Eli valheeseen joku voi olla pukeutunut, niin puhutaan ihminen elää valheessa, valheen teoissa. Mutta meidän tulee olla pukeutunut tähän pyhien vanhuskauteen, lahjan vanhuskauteen ja vanhuskauden tekoihin hengissä. Eli meillä on Jeesuksen veren kautta se vanhuskaus, lahjan vanhuskaus. Ja näin me päästään sisälle sinne ikuiseen elämään. Mä otan vielä tuosta loppuun. Ilmestyskirjassa, kun täällä Jeesus puhui siitä tästä asiasta, jossa luvussa 3. Koska Jeesus kehottaa meitä valvomaan ja että me ollaan niin valmiina, kun hän tulee, että me niin ollaan puhtaita ja valmiita. Me ei eletä synnissä, ei esimerkiksi lyö palvelutoveria ja näinkään, ei elä synnissä, vaan on valmiina, kun Herramme tulee tai kun oma lähtö tulee, niin on puhdas ristin veressä. Näin on Jeesuksen kuoleman kautta ikuisella matkalla, kun on valmis. Mä otan tuon kirjeen Sardekseen. Mä otan nyt toivaan tuosta. Mä olen oikeasta 2. Eli ilmeisesti luku 3:2 Jeesuksen nimessä vielä meille rohkaisukseksi, vanhurskauteen ja hyvin tekoja ja näinkään lohdutuksessa Jeesuksen nimessä. Herää valvomaan ja vahvistaa jäljelle jääneitä, niitä, jotka olivat jo kuolemaisillaan, kirjoitettu seurakunta. Sillä minä en ole havainnut tekojasi täydellisiksi Jumalani edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut. Noudata sitä ja tee parannus, sanoi Jeesus. Jeesus sanoi, että jos et valvo, minä tulen kuin varas. Hän tulee kuin varasyöjä. Jos et valvo, minä tulen kuin varas. Etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä tulen luoksesi. Sitten hän jatkoi näin. Sardeksen seurakunnan tosiaan puhuu. Kuitenkin sinulla on Sardeksessa muutamia, jotka eivät ole tahranneet vaatteitaan. He saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat sen arvoisia. Se, joka voittaa, puetaan siis valkoisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta, koska se voidaan pyyhkiä, sillä tosi ihmisillä ei ole sitä puhtautta. Ja minä tunnustan hänen nimensä Isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Eli tärkeää, että me valvotaan, koska että meillä on se puhtaus matkalla taivasta. Tämä on tämä tärkein asia, mistä tulee puhua, tämä pelastus. Ja oli toivomus kyllä, että olisi tullut tänne nyt uskosta osattomiakin mukaan, mutta Herra nyt antaa näin, että he eivät tulleet. Herra saa sen näin tapahtua, että se ei tapahtunut. Mutta me pyritään kutsumaan edelleen ja pyritään kutsumaan ihmisiä. Ja tuli muuten yksi idea tuossa mieleen, kun mä kävelin yksi päivä. Mä olin menossa sinne perjantaina. Oli tämä, missä Ilse. Eikö se ole Ilse? Joo, Ilse järjesti semmoinen taloyhtiön semmoisen kokouksen. Se oli ulkona ja sinne kutsuttiin lauluporukkaa. Nyt mahtavasti evankeliumassa siellä niin keskiviikkona niin oltiin torilla palvelemassa näin ikään. Niin perjantaina oli se, mikäs se ajatus tässä oli? Niin hyvä, että me pidetään tätä evankeliumia todella esillä näille uskosta osattomille. Ja pyritään kutsumaan heitä ja että he pelastuisi, saisi synnitä anteeksi ikuisen elämän. Ja kun mä olin kävelemässä sinne päin, niin tuli semmoinen hyvä ajatus todella. Se tuli, mä uskon, että varmaan pitää koetella vielä, koska oliko se Pyhän Hengen antama ajatus. Mä olin siellä rukouksessa ja kävelin sinne päin kotota päin. Ja mulle tuli semmoinen ajatus, että miten saada ihmisiä tulee seurakuntaan. Niin
kuitenkin, no, ajatus on kuitenkin semmoisen kautta, että on semmoinen, mä puhun tästä ensin vanhemmista kanssa, sitten vasta, mutta katsotaan. Mä en puhukaan tästä vielä, koska Pyhä Henki ottaa tää vielä. Mutta tärkeää, että me kutsutaan kuitenkin monella eri tavalla ihmisiä tulemaan seurakuntaan. Että ihmiset voisivat löytää pelastuksen, saada ikuiselämän, rakastamme lähimmäisen niin kuin itseämme. Ja nyt ei varmaan rupea väsyttämään. lopettaa tässä ja rukoillaan tässä lopussa vielä Jeesuksen nimessä. Ja kiitetään Herraa hänen sanastansa, joka on totuus ja joka on ikiaikojen tie, jakaksen elämän tie. Ja Herra auttaa, että ollaan kaidalla elämän tiellä ja mennään ahtaasta pois sisällä, koska harvat löytää sen tien ja pelastuu. Tämä on Jumalan sana. Herra, kiitos siitä, että me saamme nyt tässä olla sun seurakuntana koolla sun nimessä, Jeesus Kristus, Herra. Ja pyydämme sitä, että sun henkesi virvoittaa meitä, vahvistaa meitä, voimistaa meitä, Jeesus, Herra. Ja pyydämme tässä, anna minulle anteeksi, Herra, kaikki minun erheeni, kaikki virheeni, kaikki minun syntini, Jeesus Kristus, Herra. Anna kaikki anteeksi. Anna, Jumala, kaikki valtaisi meille anteeksi, kaikki meidän erheemme, kaikki virheemme, kaikki syntimme, Jeesuksen pyhässä nimessä, Jeesuksen sovintoveressä, että meillä on Jeesuksen ristin veressä pelastus, sovinto Jumalan kanssa, ja näin ollaan iankaikkisen elämän tien matkalla taivaaseen. Ja Herra, auta meitä vaeltamaan loppuun asti niin, että me ollaan sinun seuraaja Jeesus, uskollisia, ja me käymme pois, vaan seuraamme sua Jeesus. Näitä pyhiä käskyjä ja elämme sen mukaan ja lahjaksi saamme todella pelastuksen Jeesuksen veren kautta. Kiitos siitä, että sä haluat antaa meille silmävoidetta Herran nähdäkseen, Herra. Ja puhtaat vaatteet, että niihin pukeutuisimme, Herra. Ja paranna meitä, Jeesus Kristus, Herra. Vahvista, Jeesus, meitä, Herra. Ja täytä meitä pyhällä hengellä, Herra. Ja innoita meitä kutakin missään meidän työ palvella, Herra. Miten Herra palvella, miten eri tehtävissä palvella ja millä armonlahjalla, Herra. Todella anna meille innoitusta siitä, kun me rukoilemme ja pyhän henkisen johdatusta, Herra. Että voitaisiin olla oikealla paikalla oikean aikaa. Ja Jeesuksen nimessä olla siunattuja ja tehdä oikeita asioita. Herra, johdata meitä myös tänä päivänä, Jeesus, Herra. Että saamme, Herra, palvella sua, Herra, rukouksin ja todistaakin sinusta, Jeesus, Herra. Palvella lähimmäisiämme ja rakastaa heitä niin kuin itseämme. Herra, todella kosketa meitä, Jeesus. Ja siunaa seurakuntaasi, Herra. Paikallisia seurakuntia, Jeesus, täällä, tällä alueella, Hangossa, Jeesus, Tammisaaressakin, Jeesus, ja tässä lähiseudulla, Jeesus, siunaa, Jeesus. Jeesuksen voimallisessa nimessä, siis siunaa ja kosketa jokaista, Herra, meitä ja koko palvelijoitasi joukkoa, Herra, ja vahvista, Herra. Auta, että pysymme loppuun asti. Jeesuksen veren kautta ollaan valmiina ja puhtaina ja matkalla taivaaseen. Ja auta, voitaisiin voittaa muitakin ihmisiä, Jeesus, sinun tykösi tulemaan, Herra, mielen muutokseen, muuttumaan mielen uudistuksen kautta, uudistumaan, Herra, hengeltä ja sielulta ja tulemaan niin kuin Jumalan lapseksi ja pyhäksi Jeesuksen nimessä veressä. Ja uudista todella meitä seurakuntaasi ja pyydämme vielä, että todella Jeesuksen nimessä voimistat meitä, Herra, ja annat meille näkyä, kuinka viedä evankeliumin eteenpäin ja todistaa sinusta, Jeesus, naapureille ja kelle tahansa, Jeesus, joka tulee vastaan, Jeesus. Herra, innoita meitä pyhässä hengessä, miten meidän tulee kohdata ihmisiä. Mä rukoilen, Herra, anna meille nälkää todella, sanasi puoleen, janoa, Herra, henkesi puoleen todella, Herra. Pyhällä hengellä täytä meitä ja kosketa meitä, Jeesus. Ja pyydän, että pyhässä hengessä voitaisiin olla palvia, Herra. Kiitos, saamme esirukoilla ja etsiä sua, Herra, ja viipyä kasvojesi edessä. Ja kiitämme, Herra, anteeksi annosta. Kiitos, annat anteeksi kaikki meidän syntimme. Jeesuksen nimessä veressä. Ja silloin, kun ihminen katuu syntiä, haluaa hylätä synnin ja katuu todella, niin silloin saa uskoa kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja maanvuotaneessa veressä. Veri puhdistaa silloin, jos me tunnustamme Jumalan syntimme. Ja hän on uskollinen vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi. Puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Kiitos, että poikasi Jeesuksen veri, se puhdistaa kaikesta synnistä meitä. Antaa rauhan, antaa levon. Anna meille hyvä omatunto Karitsan veren kautta. Ja me ollaan pyydetty anteeksi Jumalalta ja ihmisiltä. Ja sovittu riitapuolien kanssa, jos on tämä riita tullut, niin meillä voi olla puhdas omatunto, hyvä omatunto Jumalan edessä ja ihmisten edessä, kun ollaan pyydetty anteeksi.
anna anteeksi ja tuolla ikuisen elämän tiellä. Kiitos, jos vahvistat meitä, Jeesus, ja puhut meille Pyhän Käsi kautta, että mitä meidän on tehtävä, Herra, mitä meidän tulee elämässä, Herra, tehdä ja toimia, Herra Jeesus. Vahvista meitä seurakuntanasi. Ei ainoastaan tätä joukkoa, vaan meitä kaikkia täällä, Jeesus, mutta myös niitä, jotka tänään ei tullut paikalle, Jeesus. Vahvista, Jeesus. Me siunaamme jokaista, Isä, sinun poikasi Jeesuksen nimessä ja veressä, ja pyrimme kosketa jokaista, Jeesus. Auta olemaan taivastiellä kaikki, Jeesus, ja auta voittamaan sieluja sinun luoksesi, tulemaan sun tykö, Jeesus. Sinun hengelläsi, sun sanallasi, voimallasi, Jeesus. Jeesuksen nimessä veressä. Kiitos, siunat tämän päivän ja johdat